ei pystynyt yllättämään Aleksei Marinia. Janetski aloitukseen. Ja häntä vastaan Denis Medeljuk numero... Joo, katsotaan nyt jälleen, onko siellä tehty muutoksia sitten. Eli Chigurov kenties alkaa ketjukoostumuksia muutella. Siellä on Svinsitski nyt aloituksessa numero 15. Ja siinä pysähtyy Kovalenkon matkaan. Nyt Svinsitski laidolla pelaavat Kovaljov ja Kovalenko. Eli tämä sama muutos tehtiin kyllä Turussakin. Nyt se on tehty jo näin aikaisessa vaiheessa. Medeljuk ainakin näiden herrojen välistä on nyt poissa. Barlutski. Hänen pakkikaverinaan on siis tämän joukkueen valmentajan poika Denis Chigurov. Strömberg. Lind hakee keskellä vauhtia, niin kuin myöskin Janetski. Janetski jatkaa nopeasti, pystyy Lindille. Lind yrittää ohittaa Barlutskia. Chigurov vastaan Janetski. Lind. Paris tulee tilanteeseen myöskin, 10 minuuttia toista erää täynnä. Ja siitä Jokerit ei pääse hyökkäystä rakentamaan, mutta valkopaidat on pidetty jo keskialueella. Ja siinä antaa kyllä Strömbergin sellaista paukkua, että ei ole kahta sanaa ja antoi sen vielä kaiken lisäksi puhtaasti. Svinsitski, Valtteri Immonen häiritsee Svinsitskin syöttö Kovaljoville. Kovaljov koukkii pelaaja nurin, Svinsitski pääsee vetämään, vetää vähän ohi maalin. Siinä pitkästä aikaa Toljatin tilanne, puolustaja Tarasov. Jokerin pelaaja on maskissa sen verran paljon, että kiekko pysähtyy jo siihen. Ja sitten kova luistelukilpailu, jossa on käydä niin, että Selänne saa kiekon Tarasovilta. Tarasovin pystyy avaus, menee kuin meneekin, vähän tuurillakin omalle pelaajalle. Mutta pysähtyy Jokereiden puolustus siniviivalla ja sen jälkeen Jokerit vastaavasti pistää pitkän kiekon. Tunnelma Helsingin jäähallissa on tosi hieno ja hyvä. Jokerit johtaa ottelua 2-0. Maalintekijät ovat olleet Sami Wahlstein ensimmäisessä erässä ja Juha Jokiharju ylivoimapelin päätteeksi tässä toisessa erässä. Ja kurriketju jäällä on. Jari Kurri siinä. Suomalaiskiekko, joka on uskomattoman kauden pelannut... Uran pelannut NHL:ssä, 13 kautta NHL:ssä on miehellä takana. Ja nytkin hän on sitten rakentamassa tätä tasaviisikoin pelattavaa peliä. Martinjuk, Selänne, paha laukaus, mutta laukaus ranteella. Tarasov yrittää estää Martinjuk, menettää kiekon Kurrille, mutta juuri sieltä Selänne oli maalin takaa liukunut pois. Nesterovin ketju on jäällä Toljatilta. Beregudov taistelee Jokiharjun kanssa, Nesterov. Mutta siinä joutuvat jälleen pelaajat käymään keskialueen puolella. Turri. Ja aika rauhallisesti tullaan Jokiharju. Selänne. Ohittaa Folkkovin. Yhdellä kädellä suojaa kiekko ja jälleen on tulossa rangaistus. Ei siinä auta mikään. Jörgen Grunström kiinni pitämisestä. 2 minuutin rangaistus. Jo peräti 8 minuutin rangaistus Toljatille ja Igor Nikitin joukkueen kapteeni rangaistusaitioon. Vaikka tässä kyllä nyt Folkkovia näytetään ja Folkkovhan sinne tietysti lähtee. 2 minuuttia kiinnipitäminen, aika 31-28. Kyllä on Toljatin puolustus ollut suurissa vaikeuksissa näiden Jokereiden nopeiden pelaajien kanssa. Oleg Folkkov. Medeljuk numero 19 on aloittamaan tulossa. Jokereiden puolustukseen tulee pari Martukainen, Salo ja Norppa, Saarikoski, Törmänen. Siinä on hyökkäys kolmikko eli Aravirta Aikäs. Valmennus kaksikko antaa kyllä kaikille ketjuille peliaikaa. Saarikoski potkii kiekon, mutta siinä pääsee Medeljuk väliin. Kohta 12 minuuttia ottelun on toista erää pelattu. Ja kyllähän jos Toljatti tätä menoa jatkaa, niin ei sillä mitään jakoa tässä pelissä ole. Jokerit jossain vaiheessa kyllä ylivoimassa alkaa lopullisesti hyödyntää. Yksi ylivoimaali on tehty ja jälleen rulla pyörii. Salo on viivalla. Norppa on siellä häiritsemässä. Norppa on maalin edessä. Törmänen ei hänelle kuitenkaan pääse syöttämään. Saarikoski. Törmänen. Ja Törmänen Saarikoskelle. Ja pienestä kulmasta Norppa suti takaisin Törmäselle. Salo, laukauksia pojat jälleen voisi toivoa. Salo, Törmänen,
Ja nyt Törmänen lauko ja sinne menee. Se on siellä, se sinne livahti, näin voisi laulaa tässä vanhan tutun kertosäkeen mukaan. 32-15 Antti Törmänen ja Jokereille 3-0 johto. Siinä maltettiin pyörittää Antti Törmäselle kiekko ja Ari Salo antaa syötön tähän maaliin. Antti Törmänen, joka on erittäin hyvä maalintekijä, teki viimekin kaudella 20 maalia Jokereissa. Ottavan varaus, 24-vuotias hyökkääjä pelaaja, joka on myöskin pari kertaa esiintynyt Leijonien joukkueessa. 3-0 ja toinen ylivoimamaali Jokereille tässä ottelun toisessa erässä. Ja nyt jos ei Toljatti saa omaa peliänsä järjestykseen, eli ennen kaikkea se, jos ei se pysty rauhoittamaan omaa peliänsä niin, että nämä jäähöt loppuisivat, niin vaikea on kuvitella, että Venäjän mestari, viime kauden mestari tässä ottelussa Jokereita vastaan pärjää. Jokerit on pelannut niin vahvasti tämän puolitoista erää näiden jäähyjen säästämänä tietysti, että senpä vuoksi on mukava nähdä, missä vaiheessa Zigurov alkaa tehdä muutoksia, jos alkaa. Kovaljov. Eli Svinčiški, siellä on ketjuinen jäällä. Kovaljov, Svinčiški, tämä heittää Kovalenkolle. Ja pitkä kiekko. Valtteri Immonen taistelee siellä yhdessä Andrei Kovalenkon kanssa. Siinä Antti Törmänen, joukkueen kolmannen maalin tekijä. Antti, joka on myöskin pelannut kiekko Espoossa. Aloitus Aleksei Marinin nenän alta. Janetski heilumassa siellä oman ketjunsa kanssa. Kiekko nopeasti maalin eteen. Ja siinä tulee laukaisupaikka. Ja kiekko kimpoaa maalin yli. Hämäläinen laukoo. Marinin Hansan kautta kiekko menee yli maalin. Kovaljov. Ja rajua häirintää Jokerit harrastaa koko ajan. Siellä jarmoa tunneta yhtään. Petri Varis lähtee nyt tavoittelemaan Kovaljovia. Santeri Immonen hyvin pääsee Suonner katkaisemaan. Tarasova pysäyttää kiekon viivalla. Laukaus on kyllä aivan luokaton. Menee ohi maalin selvästi Kovaljov. Nyt oli hyvä syöttö Svinčiškille. Ai ai, kun tulee pahasti Lindia koipeen. Varmasti tuli Lindille kyllä siinä tosi paukku ja näinpä Juha. Aitio meneekin samaan aikaan, kun Janetski ottaa Svinčiškin kainalonsa siellä ja pitää miehen kyllä sopivasti sylissään ja antaa muutaman lämminhenkisen tervehdyksen. Miehet ovat irti jo toisistaan, kun Kovaljov tulee yksin koko kentän läpi ja purjehtii. Ja nyt se syöttö tulee poikittain ja hyvä syöttö tuleekin. Martin Juk maalin edessä odottamassa, pienestä kolmesta ratkaisua yritetään ja Suander komppaa kiekon päälle ja Jokereiden nolla säilyy. Siinä pitkästä aikaa Aleksei Kovaljovin hyvä esityö. Suomen turistia. Viesit minne haluat, miten haluat tai milloin haluat sinne ehdollisesti. Ja tässä tulee Erik Hämäläisen laukaus, joka kimpoaa maalikaton kautta maalin taakse. Ja siinä Kovaljovin syöttö. Ja ratkaisupaikka, joka loppujen lopuksi päättyy Sulanderin katkoon. Kurri vastassa Nesterov, Beregudov ja nyt on tulossa sitten Jokereille rangaistus. Aleksei Mari tulee maalistaan pois ja siitä tulee myöskin siirretyn rangaistuksen aikana maali. Aleksander Nesterov kaventaa ottelun 3-1. Kyllähän väkisi sieltä esiin tulee ja näin ajassa 33-56 kavennusmaali. Siinä ei pystynyt Jokerin puolustus pitämään, eli nimenomaan Kari Martikainen ei pystynyt pitämään pelaajaa kiinni, vaan siinä päästään maalin eteen ajamaan. Ja Konstantin Beregudov on se pelaaja, joka loppujen lopuksi maalintekijä on. Siinä oli ruotsalaisen otomarin käsi on pystyssä sen merkiksi, että rangaistuskin olisi tulossa. Tilanne 3-1. Ja.
tai kokonaispeliaikaa käytetty. Saarikoski aloittamassa. Tämä vain muistutuksena tietysti siitä, että vaarallisia paikkoja kun maalin edustalle tulee, niin kyllä tämä ammattilaisjoukkue sellaiseksihan se täytyy nimittää ilman muuta. Käyttää ne hyödykseen Nikitin. Hyvä katko Saarikoskelta, mutta kiekko pomppaa Panoville. Tämä menettää sen ja samantien jokeri yritys, jossa Saarikoski saa kiekon Norpalta. Saarikoski pitää taitavasti kiekon itsellään. Immosen ohjaus maalin eteen, jossa Kovaljov on jälleen katkaisemassa. Kovaljov näyttäisi nyt pelaavan jopa kahdessa ketjussa. Nyt hän pelaa nimittäin Medeljukin ja Juri Panovin kanssa. Ja on jälleen kiekon kanssa menossa. Hyvät harhautukset, erittäin paha ohjaus lusikka puolelta ja kovaa taistelua, jossa käsi on pystyssä ja rangaistus korkeasta mailasta on tulossa jokeri pelaajalle. Eli nyt vuorostaan on Toljatti saanut otetta vähän peliinsä. Ensimmäinen jokeri rangaistus tässä ottelun toisessa erässä. Mika Strömberg, 2 minuutin rangaistus. Tässä on yksi selkeä muutos nyt joukkueen valmentajalta Kennedy Chigurovilta. Eli hän peluuttaa Aleksei Kovaljovia kahdessa ketjussa, jotta hän saisi tätä kiekon ylöstuontia mahdollisimman paljon tehtyä. Kaiken kaikkiaan jokereille 3. 2 minuutin rangaistus tässä ottelussa. 3-1 tilanne jokereille. Ja tärkeä aloitus jokereiden kannalta heidän omalta puolustusalueeltaan. Vesudlannikov, Gorbachev, Jemelin on hyökkäys kolmikko. Galanov, Jakubov puolustaja kaksikko eli ykkösviisikko aivan puhtaassa kokonaisuudessaan, eli sinne ei muutoksia ole tehty. Kurri kaivamassa kiekkoa siellä. Galanov vetää. Aika paha laukaus, jonka Sulander torjuu kuitenkin yli pleksin. Maxim Galanov oli laukojana. Etualalla siinä jokereiden kakkosvalmentaja Leo Äikäs. Vesudlannikov, Gorbachev kaivaa kiekon Galanoville. Jari Kurri on häiritsemässä. Gorbachev. Syöttö sinne neljön keskelle. Erittäin paha tilanne, jossa sekä Jakubov että Jemelin, jolla nyt on kiekko, olivat ohjaamassa. Näissä tilanteissa siis seurataan puolustaja numero 27, jolla nyt on kiekko. Eli Rafik Jakubov, hän nousee vahvasti neljänneksi hyökkäjäksi sinne maalin eteen. Gorbachev, Jakubov, Jemelin rangaistusta vielä minuuttia 15 sekuntia hetken kuluttua jäljellä. Ja jokereiden neliö pyörii. Selänne ottaa ylhäältä. Laukaus, jossa ei ole Sulanderilla vaikeuksia, kun ei ole maskia. Gorbachev vie kuitenkin irtokiekon. Valtteri Immonen ja saa kiekon itselleen ja varmasti lyö sen toiseen päätyyn. Siitä jokerit selviää. Selänne painaa Jakubovin perään ja häiritsemään vain rajusti. Ja Selänne häiritsee ja maila siellä on aika pahasti jalkojen välissä. Ja nyt on tilanne. Peli on pistetty poikki. Siinä Janetski pelasi maalin eteen Selänteelle. Joka tapauksessa ruotsalaiserotuomari levitti kätensä sen merkiksi, että siitä rangaistusta ei ainakaan tullut. Teemu Selänne oli siinä tilanteessa taistelijana. Teemu, joka toissa kaudella, eli ensimmäisellä NHL-kaudellaan, Alexander Mogilnin kanssa voitti maalintekijä kuninkuuden 76 maalilla. Ja pelasi viime kaudella Winnipegissä 56 ottelua, sitten loukkaantuminen sotki koko kauden ja tehopisteet kuitenkin 25 maalia, 29 maalia johtanutta syöttöä oikeuttivat 5. tilaan Winnipegin sisäisessä pistepörssissä. Ja se on ihan selvää, että Rafik Jakubovilla ilmat ovat pihalla. Hän lensi sen verran holtittomasti selälleen siinä. Toivotaan nyt, ettei Toljatin pelaajalle pahemmin käynyt. Hän on nimittäin tämän joukkueen avainpuolustajia. Olen nähnyt hänen pelaavan paljon hyökkäjänäkin ja siitä johtuu juuri tämä Jakubovin voimakas hyökkäävä rooli. 53 sekuntia Strömbergin rangaistusta jäljellä. Sen lisäksi, että ilmat ovat menneet pihalle, niin hän on myöskin lievästi loukkaannut sormiaan ja niitä siellä tutkitaan. Peli kuitenkin lähtee käyntiin. Jokerit pelaa 4 pelaajalla ja aloitus on saatu oikeaan paikkaan jokereiden kannalta. Svinsitski voittaa Janetskilta aloituksen ja jokerit asettuu sinne ylhäälle karvaamaan. Yli 16 minuuttia ottelu toistakin erää jo pelattu. Kovaljov pystyy
helposti ja rauhallisesti pääsee Martikainen katkaisemaan. Petri Varis, Janetski siinä hyökkäys kaksikko hyvin pysähtyy siniviivalla jälleen hyökkäyksen rakentelu ja Salon lusikkapuolen nosto keskialueelle ja nyt myöskin puolustaja numero 18 Oleg Govtun on jo pelikelpoinen, hän on kymppinsä kärsinyt. Kova lenkko, eikä se siitä läpi kyllä millään mene. Chigurov, myöskin näitä muutoksia Toljatin puolella tehdään ylivoimapeleissä. Nyt siellä on muutama sekunti jäljellä ja Jokerit on selvittänyt tämän aivan oivallisesti. Ai kun oli hyvä yritys siinä pelata Janetskilta pystyyn. Kovaljov, Jokerit täysi lukuinen, vielä pienestä kolmesta laukaus. Andrei Kovalenko vetää, Sulanderin hanska heilahtaa. Ja näin tämä ammattimies saa huomata, että kyllä siellä on ammattimies Jokereiden maalissakin. Numero 12 Andrei Kovalenko. Viime kaudella siis Kepekin paidassa 58 ottelua. Oli mukana myöskin Venäjän MM-kisa joukkueessa. Ja teki ihan hyvät pisteet MM-kisoissa. 3 maalia, 5 maalia johtanutta syöttöä. Esiintynyt yli 50 kertaa Venäjän maajoukkueessa. Aleksander Nesterov aloitukseen, hänen numeronsa 20. Tämä ketju siis teki Toljatin kavennusmaali 3-1. Maalintekijä oli vasen laituri Konstantin Perekudov. Ja toinen laituri 9, Sergei Martiniuk. Tarasov ottaa Norpan ja antaa Folkovin ottaa kiekon. Törmänen ylhäällä karvaamassa yhdessä Norpan kanssa. Ja jälleen on tulossa rangaistus ja se on tulossa Jokerin pelaajalle korkeasta mailasta. Puolustaja Oleg Folkov saa nyt tuntea mailan iskun ja Antti Törmänen on lähdössä rangaistusaitioon. 37.07 kokonaispeliaikaa käytetty. Ja nyt vuorostaan Jokereiden peli on hivenen sekaisin. Eli tämä pienoinen miekkailu on tarttunut nyt jossain määrin Jokereidenkin pelaajiin. Ja siitä Antti Törmäselle korkeasta mailasta 2 minuutin rangaistus. Pesun Lannikovin ketju on tulossa Toljatilta pelaamaan ylivoimapeliä ja Aravirta hetken aikaa miettii. Nyt Ylönen luistelee yhdessä Sami Wahlstenin kanssa pelaamaan alivoimaa. Immonen Strömberg puolustuksessa. Ja tässä nyt Immonen senior eli Valtteri Immonen. 17.07 siis toista erää pelattu. Siinä Toljatin jäähykeisari vilahti eli Gorbachev, Ylönen ja nyt vain rauhallisesti pojat, tämä jäähy pitäisi pystyä tappamaan, jotta toista maalia Toljatti ei pystyisi tähän erän loppuun tekemään. Se olisi heille tietysti psykologisesti aika merkittävä asia. Galanov. Galanov pystyyn. Besuladnikov lyö kiekon päätyyn ja hyvin siinä puretaan. Sitten suoraan puolustajalle ja veto tulee välittömästi uudelleen ja kiekko yli reunuksen ja näyttää siltä, että Rafik Jakubovkin on pelikelpoinen. Kyllähän siellä Maxim Galanovin kanssa pelaa ja hänen laukauksensa nimenomaan tästä pienoisesta harhailusta äsken lähti. Jokerit uusia alivoimapelaajia kentälle ja tämä on tietysti aivan oikein, koska mahdollisimman vähällä pelaamisella jos päästään, niin silloin sitä potkua riittää. Tärri Kurri saa luonnollisesti sekä alivoimassa että ylivoimassa paljon peliaikaa. Kokemustahan siellä tarvitaan. Sen lisäksi, että siellä tarvitaan myöskin taistelutahtoa, jota toisena hyökkäänä sinne tuo Juha Jokiharju. Ja joukkueen kapteeni Valtteri Immonen puolustuksessa Erik Hämäläisen kanssa. Besuladnikov aloittamassa samaa ketjua näyttää joukkueet käyttävän. Jemelin vastaan Hämäläinen ja voimakkaammin pitäisi näissä laitatilanteissa kyllä painaa nyt miehen kiinni, mutta Immonen, rauhallinen hyvä katko ja siinä tekee virheen sitten Maxim Galanov. Rangaistusta ei tule, vaikka kurilta vedetään aika selkeästi jalat alta, siinähän olisi nimittäin päässyt kyllä puolittain karkuun jopa. Minuutti hetken kuluttua rangaistusta jäljellä ja Galanov pystyyn. Jakubov ja jatkaa, Besuladnikov jättää Jemelinille, Jakubov, Galanov. Ja ylivoima on kunnossa. Jakubov. Galanov. Ja laukaus. Ja Sulanderin hyvä torjunta. Siinä Jokerin puolustajat pelaavat aivan oikein.
oikein nyt Poljetin pelaajat maalin edestä pois. Ja näin Galanovin laukauksessa ei Suonerilla vaikeuksia ollut, kun siinä maskia ei ole. Siinä Valtteri Immonen vielä aivan oikein väistää, jotta Sulander varmasti näkee, mistä kiekko tulee. Ari Sulander, joka viime kaudella SM-liigassa pelasi 35 ottelua ja silloin torjunta prosentti 90.07. Tällä kaudella se on siis 91.97, erittäin korkea. Ainoastaan SM-liigassa Lukon Boris Ruzonilla on korkeampi torjunta prosentti. 49 sekuntia rangaistusta vielä jäljellä. Ja rangaistusaitiossa on Antti Törmänen, kun samaan aikaan yleisö saa täällä jälleen viihdykettä itselleen. Jokerit pystyy tilanteen selvittämään. Gaftun. Svintsitski on nyt tullut kentälle ja laidoilla pelaavat edelleenkin Kovaljov ja Kovalenko. Puolustuksessa on erikoismiehitys, eli tämä numero 18 Gaftun ja numero 2 Jigurov. Svintsitski. Kovalenko. Kovaljov on vastassa tällä rännissä. Jigurov, jolla on hyvä laukaus. Kiekko karkaa Gaftunilta juuri kun hänen piti lähteä laukomaan. Nyt pitäisi jokereiden päästä kyllä katkaisemaan. Muutama sekuntin rangaistusta vielä jäljellä. Kovaljov. Viimeinen peliminuutti toisesta äärestä lähtee liikkeelle, kun korkea nostomaalin eteen ja Sulander torjuu viime hetkellä. Ja sitten Kovaljovilta hätäinen ratkaisu, jossa ei ole hädän päivää. Ja jokerit on täysilukuinen. Ja sitten on tulossa jälleen rangaistus. Tuomarin käsi on pystyssä ja kiinni pitämisestä. Jari Kurri lähtee nyt rangaistusaitioon. Eli jos ensimmäinen 10 minuuttia oli täydellistä jokerijuhlaa, niin nyt vuorostaan tässä on sitten ollut hautajaistunnelmaa, koska kolmas peräkkäinen jäähy jokereille 39.15 ajassa. Ja Jari Kurri rangaistusaitioon. Jari Kurri, joka on siis 13 kautta kiekkoillut NHL:ssä ja on runkosarjan pistein 555 maalia, 712 maalia johtanutta syöttöä. Kaikkien aikojen tilastoissa uskomattomalla 14 tilalla, kun lasketaan siis kaikki NHL:n tilastot. Ja se on kyllä huikea suoritus. Ja viime kaudella Los Angelesissa pelatessaanhan Jari pelasi myös hienon kauden. Oli joukkueen sisäisen pistepörssin kolmonen, mutta nyt se ei kyllä paljon auta. Nimittäin Toljatti pääsee ylivoimaansa pyörittämään. Ja kysytään jokereilta kanttia ja taistelutahtoa. Vieläkö se kestää tämän Jigurov? Kovaljov nyt leikitellään jo. Ja Kovaljov vetääkin sivuverkkoon. Siinä oli nimittäin Jigurovilla jo aivan vapaa maalintekopaikkakin. Janetski ei pysty pysäyttämään kiekkoa, vaan nyt siinä onnistuu Valtteri Immonen. 3-1 jokerit johtaa, mutta on joutunut viimeisen 7-8 minuutin aikana aika täydelliseen ahdinkoon. Janetskin hyvä katko. Ei siitä Petri Varis pääse yhtään minnekään, eikä oikeastaan haluakaan mennä. Immonen Strömberg puolustuksessa rauhallisesti odottamassa Janetski. Ja hienosti hän pelaa Kovaljovin irti tilanteesta. Jigurov. Gaftun Jigurov. Nyt Kovalenko vuorostaa vauhtiin. 20 minuuttia on täynnä. Toinen erä on päätöksessään. Ja se oli aika tuskien taivalta jokerille tämä loppu. 26.39 oli pelattu, kun tilanne oli 2-0 jokereille. Juha Jokiharju maalintekijänä ylivoimapelin päätteeksi. Ja 32-15, 3-0, jälleen ylivoimapeliä ja maalintekijä oli Antti Törmänen. Syöttäjä Ari Salo tähän maaliin. Ja 33-58 oli Toljatin kavennusvuoro. Denis Konstantin Perekudova pystyi kaventamaan tässä ajassa tilanteeksi 3-1, joka nyt on voimassa kahden pelatun erän jälkeen. Ja jokereilla ja Jari Kurrilla 1-14 rangaistusta kärsittävänä ottelun kolmannen erän alkajaisiksi. Ari Sulander, ottelun noin 12 minuuttia asti, niin sä pääsit suhteellisen vähällä. Kyllä näin oli, että joukkue pelasi todella hyvin ja nyt oli saatiin, tai vastustaja sai muutaman ylivoiman pelin, niin niistä ne sai rakennettua paikkoja, että pitää olla vaan huolinen niissä. Palataan just tuohon 12 minuuttia, millä tavalla sinä maalivahtina pidät itsesi henkisesti kasassa ja valmiina, jos ottelun luonne muuttuu niin kuin se on muuttunut? No kyllä siitä täytyy olla koko ajan valmiina, että tietää, että kovista panoksista pelataan ja pienekään lipsahduksia ei ole varaa, että pitää vaan olla koko ajan tarkkana. Nyt olette pelannut alivoimalla viimeiset 5-6 minuuttia. Millä tavalla sinä tunnet Toljatin ylivoimapelin? No kyllä ne pelaa aika samalla kuin tyypilliset venäläiset.
siniviivat tulee paljon vetoja ja kovaa maskipeliä. Siihen täytyy puolustaa siivuta hyvin maaliedusta, niin pääsee poimille kiekoksi. Näyttää katsomaan, että aika voimakkaasti myös sua häiritään mailalla ja tehdään maskia ja jopa fyysistä koskemattomuutta loukataan. No kyllä oli, että tuossa oli ihan tuossa loppuhetkellä oli yksi tilanne. Että kyllä tuomarikin sanoi, että se olisi hylännyt sen maaliin, jos se maali olisi mennyt. Että siinä se tarkkana on. Koko ajan pitää olla vahvana siinä maali edessä ja olla koko ajan tiellä. Kiitoksia Aari, pidä pää kylmänä, sun toistavia torjuntoja tarvitaan. Kiitos. Toinen erä pyörähtää Turku hallissa käyntiin. TPS:n johtaessa ottelua 3-0. Maalintekijät Pirjetä, Summanen ja Sihvonen. Enempäänkin TPS:llä olisi ollut mahdollisuuksia varsinkin siinä vaiheessa, kun turkulaiset pääsivät pyörittämään peliä viidellä kenttäpelaajalla kolmea Olomoucin kenttäpelaajaa vastaan, mutta tuon ylivoimapelin aikana ei maaleja syntynyt. Pavel Žagas katselee tarkasti aloituksen, näkee, että kiekko jää Lehtiselle ja Žagas heiluttaa hanskaansa ja musta laatta on vangittuna hänen nopeaan hanskan käteensä laukauksen 29-8 TPS:n eduksi ensimmäisessä erässä ja torjunnat Olomouci Žagas 17 torjuntaa ja Norrena TPS:n maalissa 7 torjuntaa. Summanen ottaa pari luistelua potkua taaksepäin, on menettää tasapainonsa, sitten kiekko jo Lehtisen kautta Koivulle, mutta sitten tulee sinipaitainen Olomouc, hyökkää pitkästä aikaa kohti TPS-maalia. Ensimmäisessä erässä todellakaan Olomoucin hyökkäykset eivät olleet kovinkaan runsaslukuisia. Kiprusov ottaa laidassa kiekko, jättää Lehtiselle, Lehtinen heittää Koivulle. Grönman tulee sinne keskelle apuun, sieltä löytyy kuitenkin Lehtinen, Lehtinen purjehtii ja tekee maalin komeasti. Hieno yksilö suoritus Lehtiseltä ja kiekko neljännen kerran Olomoucin maalissa ja näin alkavat numerot jo olla aika isohkot, kun ottelu on pelattu vasta 20 minuuttia 46 sekuntia. 46 sekuntia ehdittiin pelata siis tätä toista erää, kun TPS tekee maalin. 1.08 oli ottelun avausmaalin syntyaika ensimmäisessä erässä ja nyt siis 46 sekuntia ja Olomoucin maalivahti Žagas joutuu antautumaan. Fandul voittaa aloituksen sitten Nummeliin. Fandul uudelleen keskellä Nummelinelle kiekko takaisin. Smirnov olisi vierellä. Fandul tulee kuitenkin hätiin. Ässistä TPS on siirtynyt Vjatsovaan Fandul. Nummelin heittää laidan kautta Rintaselle. Rintanen menee kypärän takaraivolla miehen ja kiekkoon käsiksi. Kuntos ei kuitenkaan tällä kertaa tee virhettä ja näin tulee Kalanek ja sieltä Kuntosin laukaus. Ja kiekko jää Siimalle, joka yrittää tuollaisella leipoo pari kertaa ilmassa kiekkoa ja sitten tulee Norrenan hyvää Vavretskan laukauksen torjunta. Erinomaisesti Norrena on ottanut nämä lähitilanteet. Hän on erinomaisesti sijoittunut tuossa ja ei mene helposti jäihin ja sehän on maalivahdille hyvä ominaisuus. Kiekko jo Olomoucin maalin takana. Rintanen, sitten Fandul hänen vetonsa muuttaa Žagasin nenän edestä. Sieltä tulee takaa sitten kakko, mutta ei saa pidettyä kiekkoa alueella. Rintanen uudelleen, kakkokin olisi ollut mukana. Rintanen heittää päätyyn ja sieltä tulee Fandul. Kakko olisi mukana, kakko saakin kiekon. Nyt on hyvä kuvio ja sieltä löytyy Tiilikainen, mutta Tiilikaisen mailla pidetään tiukasti irti kiekosta. Navratil häntä ahdistelee, Tiilikaisella on hyvä veto kuitenkin päällä ja siitä kun tulee Fandulin maali, ei tule. Žagas pystyy heittämään mailansa sinne väliin ja siellä linjamieskin joutuu taklauksen uhriksi, kun Olomouc tulee uudella innolla Zimaan, mutta hän ei saa kiekkoa ennen kuin se on jo päädyssä. Nohel, Sihvonen häntä vastassa, Nohel ja Zima kiekottelevat siinä. Zimalla on erinomainen luistelutaito, mutta sitten on myös mailan käsittelytaito. Tuosta olisi pitänyt tulla ehdottomasti koukkauksesta 2 minuuttia. Norjalaisero tuomari ei kuitenkaan tätä peliä helposti puhalla poikki. Ja nyt lähtee sitten kakko, antaa keskelle Silanderille. Tiilikainen menettää kiekon, Sihvonen heittää sen kakolle, kakon laukaus, mutta sujahtaa ohi ylänurkan ja kiekko reunuksen kautta aina Norrenalle asti. Ja Norrenahan joutuu heittämään tuonne toiseen laitaan, koska on itse pois maalinsa suulta. Kiekko Fabianille keskialueella. Sihvonen
Slavik heittää taakse. Koivu on tullut kuitenkin katkaisee hyvin ja nyt tulee sitten Summanen ja Kiprusovkin, mutta molemmat päästävät kiekon ohitseen ja se lipuu keskialueelle. Koivu, sitten Lehtinen. Lehtinen taiteilee vielä, saa uudelleen kiekon, antaa sitten Koivulle. Koivu yrittää luistimellaan pistää siihen Summasen eteen, ei kuitenkaan onnistu. Tomasek menettää kiekon, mutta puolustus korjaa tilanteen ja tästä tulee pitkä. Tässä vielä Fandulin avopaikka, mutta mies lusikoi Zakasin suojusten kautta kiekon ohi. Tilanne jatkuu. Smirnov laukaisee. Hyvä lyöntilaukaus, jonka kuitenkin Zakas ottaa mailla kädellään. Harva tsekkihyökkäys. Slavik kuitenkin kaatuu ratkaisevalla. Heikkelä saa uudelleen kiekon, vetäisee kääntäen kiekon kohti Norrenaa. Kiekko menee kuitenkin ohi ja nyt keskialueella. Tov kaivaa sitten Nummelin, tulee takaa puolustuksesta hätiin, jättää Vuorelle, Vuori uudelleen Nummelinille. Tov olisi siellä keskellä, jos Nummelin pääsee syöttämään, ei pääse kuitenkaan syöttämään. Ja Virjetäkin kompuroi siellä maalin edessä, yrittää päästä mailoinen kiekkoon käsiksi, mutta Olomouc rauhoittaa takalinjoille. Latal heittää siihen Norrenan maalin suulle. Siinä ei kuitenkaan ole Olomoucin pelaaja mailaa vaarallisesti, vaan kiekko ajautuu jälleen tuonne reunukseen, reunaan. Siellä Aichenman, Tiitov kuitenkin kahvaa miestä ja ottaa aika hasardi homman siihen Norrenan maalin suulle, mutta sitten Alatalo pääsee purkamaan ja mennään jo kovaa toiseen päähän. Ja Zakasin selän taakse kiekko viidennen kerran. Alatalon röyhkeä purjehdus läpi koko kentän, tai oikeastaan läpi koko kentän. Hän meni tuolta laitaa pitkin ja kurvasi siitä sitten maalille. Ja rystypuolelta vielä lusikkapuolelta sörkkii kiekon viidennen kerran Olomoucin maaliin. Ja otteluhan on jo ollut jo kauan aikaa sitten selvä. TPS on hankkimassa tässä 40 000 Sveitsin frangia pronssitilastaan. 12.40 toista erää pelattu ja Flasar istuu huitomisesta 2 minuuttia 15 sekuntia jäähyä jo kulunut, kun TPS sommittelee kuvionsa valmiiksi tuossa keskialueella. Ykköskentällinen yrittää saada Olomouc pelipäätyyn kiekkoa, mutta Norrena joutuu heittämään maalintaan keskialueelle. Sitten lähtee Koivu, Summanen on siinä mukana, Koivu liukkana kuitenkin laidalta läpi. Lehtinen tulee hyvin tilanteeseen, Koivu jättää kuitenkin taakse. Kiprusovkin olisi ollut maalin edessä aivan tekopaikassa, mutta hän ei kiekkoa saa. Grönman antaa Lehtiselle, Lehtinen jättää Koivulle ja tästäkö koulumaali? Loistava suoritus TPS:ltä, maltillisesti tämä tilanne pelattiin ja ylivoima käytettiin loistavasti hyväksi. Todella kylmäpäinen maali, siinä ei kenelläkään ollut epäselvyyttä, etteikö mustaa kiekkoa saataisi Zakasin selän taakse. Maltilla tämä tehdään, Lehtinen näkee Koivun siellä. Grönman antoi ensin Lehtiselle ja sinne nostaa Koivu maalin kattoon sitten Zakasin hanskan kautta kiekon ja peli on 6-0. Näin tulee Fabian, Olomoucin ehkä paras tämän turnauksen pelaajista. Fabian kiertää maalille, yrittää sinne vanhanaikaista, mutta antaakin sitten Aichenmanille ja Aichenman tekee lohdutuslukeman Olomoucille. 18-12 pelattu toista erää ja Olomouc saa maalitilinsä auki. 1-6 lukemat Olomoucin kannalta ja 5 maalin johto siis TPS:llä. Fabian tuo hyvin kiekon aina maalille asti ja sitten sieltä puolustuksen laukaus, jonka Aichenman saa reboundina itselleen ja toimittaa maalille. Tomasekin laukaus ja Aichenman ottaa reboundin ja nostaa kiekon maalin kattoon. 6-0 survoi etunurkasta ylivoimalla Koivu ja sitten Aichenman hieman lohtua Olomoucille. 1:16.38.12 kokonaisaika oli käytetty ja peli on pyörinyt vinhaa vauhtia tuolla Zakasin nenän edessä, kun 10 sekuntia toisen erän 20 minuuttista jäljellä.
Ja voidaan sanoa, että molemmat joukkueet ovat selkeästi jo huomanneet, mihinkä suuntaan tämä peli on kääntymässä. TPS on ottamassa pronssimitalit. Toinen erä päättyy, se päättyy numeroihin 3-1 TPS:lle. 3-0 oli ensimmäinen erä, siksi yhteissaldo TPS:n hyväksi, kun 40 minuuttia on pelattu, on 6-1. Ottelun toinen erä ja varsinkin se ensimmäinen 12 minuuttia oli kotijoukkueen osalta niin erittäin liikkuvaa, tämmöistä luovaa pelaamista. He pystyvät luomaan todella paljon maalintekopaikkoja nopeilla pystysyötöillä ja tämmöisellä kärsivällisellä kylmällä pelaamisella. Kun taas vastustaja jatkoi voimakkaasti ison kokonsa käyttämistä ja rumaa, siis rumaa mailla pelaamista. Ja nyt ajatellaan tämä jatkoa ja ottelun ratkaisukannan tärkeää kolmatta erää, niin oleellista on se, että Jokereilla pitää hermokylmyys, että he ei lähde tämmöiseen mailasotaan mukaan, vaan pelaa kärsivällisesti omaa pelaamista, lähtee pois tämmöistä nahinatilanteista, jolloin he pääsee ylivoimalla tekemään lisää maaleja. Kaksihan niitä tehtiin tuossa ottelun toisen erän aikana. Ja kolmas erä on valmiina täällä, että siirretään puheenvuoro Antsalle. 3-1 ja Jari Kurri istuu 1-14 rangaistusaitiossa ja toivon mukaan istuu. Eli että Toljatki ei pystyisi tekemään ylivoimamaalia. Jemelin Besulannikov, Gorbachev, Jakubov, Galanov. Siinä on Toljatin ylivoimaviisikko, kun samantien Jokerit voittaa aloituksen. Javaris ja Janetski ovat hyökkäjistä siellä ylhäällä hakemassa kiekkoa. Ja puolustuksessa pari Immonen, Strömberg, Besulannikov. Hyvin hän tuo kiekon hyökkäysalueelle. Ja siitä Galanoville kiekko, joka on jatkuvasti laukojan paikalla. Paha matala laukaus. Jakubov ja väliin pääsee mailoineen Varis. Ja pääsee sillä tavalla, että kiekko pomppaa keskialueen puolelle. Tämä numero 6 Maxim Galanov on ollut muutaman kerran pahan teossa. Kovia hyviä laukauksia. Jemelin ja vähän turhan heppoinen oli hänen yrityksensä. Galanov, rangaistusta 0.5 minuuttia Jarilla jäljellä. Galanov, Jakubov olisi täysin vapaana. Galanov päättää kuitenkin ratkaista homman itse ja siitä tulee kaiken lisäksi paitsio. Ja ennen kaikkea tahallinen paitsio, siitä vielä vihelletään. Ja aloitus viedään Toljatin puolustusalueelle. Sinne Maxim Galanov, ykkösketjun kerran penkille. Ja tässä tulee tämä paha laukaus, jossa oli Eduard Gorbachev Immosen kanssa sitten vielä Sulanderin edessä. Ja Svinčić, Ivan Svinčić, 15, on keskushyökkääjä tässä ketjussa, jossa toisen erän alusta ovat laidolla pelanneet 12 Andrei Kovalenko ja 10 Aleksei Kovaljov. Jokiharju Selänne, Jokereiden hyökkääjät pelaamassa tätä alivoimaa ja aivan oikein Selänne pelaa Hämäläiselle, tämä Immoselle. Ja näissä tilanteissa Valtteri Immonen siis pelaa Erik Hämäläisen parina, jotta saataisiin kokemusta kentälle riittävä määrä. 10 sekuntia rangaistusta jäljellä ja 2 viivan syöttö. Ei ole kyllä minkäänlaista hätää nyt jälleen Jokereilla ollut, kun se on rauhallisesti tähän alivoimapelaamiseen lähtenyt. Teemu on muutaman kerran väläytellyt tässä ottelussa. Paras paikka oli ilman muuta se, kun Sami Wahlstein pelasi hänet maalin eteen vapaaksi, mutta silloin maalivahti Marin oli parempi ja Aleksei Marin on kyllä pelannut Toljatin maalissa hyvän ottelun. Ehkä pikkaisin helposti kolmas maali, eli Törmäsen maali livahti hänen taakseen, mutta siinä oli maskiakin edessä sen verran, että ei sitä välttämättä maalivahdin maaliksi voi niitata. Jigurov, Kovaljov.
ja Kurrin kentälle. Jokerin täysilukuinen, Kovaljov heittäen ohi Jokiharjun ja ajaa maalin eteen. Poikittaisi syöttö kova Lenkolle, mutta kulmalla pidettiin hämäläisen toivosta hänet hyvin selänne. Jokiharju, Kurri, kaikki ovat hyökkäyksessä. Ja jälleen siinä tulee pikkaisen niskaan Svinciskiltä. Tämä numero 15 on kyllä käynyt yllättävän kuumana koko tämän ottelun. Hämäläinen. Kovalenko karvaamassa ylhäällä. Ja nyt toivotaan koko tämän ottelun kannalta, että nyt tämän rangaistuksen vähäksi aikaa jäisivät vähemmälle. Että päästäisiin peliin ja ennen kaikkea nähtäisiin hyvää jääkiekkoilua. Teemu Selänne, pelannut myöskin 61 kertaa Leijonissa, tehnyt. Laidan kautta ja päätyy. Päästään perään vielä niin. Siinä Aravirran kommentit. Teemu siis tehnyt 27 maalia pelaamissaan A-maaotteluissa. Tällä kaudella SM-liigassa 17 ottelua, 7 maalia, 11 maalijohtanutta syöttöä. Kunari Salo Jokerin puolustuksessa tarjoilee kiekkoa Törmäselle ja syöttömaalin eteen. Ja siinä Sulanderkin joutuu puuttumaan peliin. Norppa. Siellä on tällä hetkellä siis Saarikosken ketju jäällä. Keskialueella Toliatti pystyy hyvin katkaisemaan. Pitkää kiekkoa ei tule. Ari Salo menee hakemaan kiekkoa. Vartikainen häiritsee siinä toista pelaajaa. Ja Nesterovin ketju on jäällä. Ja raju taklaus. Nyt vuorostaan Antti Törmästä taklataan päin laitaa. Ja siitä tulee Toliatille rangaistus. Ajassa 42.03. Joukkueen 9.2 minuutin rangaistus. Ja kun siihen lisätään 1.10 vielä, niin osoittaa sitä, että kyllä joukkue on kovasti rumaa peliä tässä harrastanut. Antti Törmänen nyt vuorostaan loukkaa itsensä ja Vladimir Tarasov, joukkueen puolustaja numero 4, rangaistusaitioon. Ja siinä tämä rangaistus tulee. Tämä numero 4, joka pelasi Venäjän joukkueessa myöskin olympialaisissa kaikki ottelut. Pistepörssiin hän ei ole päässyt ja 18 pelaamassa maaottelussa hän on pystynyt yhden syöttöpinnan antamaan, joten mies ei ole mikään pistenikkari, mutta joukkue näitä luottopelaajia. Kokenut jykevä puolustaja, Jokereiden ylivoimapeliä pelaamassa. Jälleen kuvio, jossa nyt ovat Janetski, Varis ja Lind kentällä ja puolustuksessa normaali puolustaja kaksikko Strömberg, Immonen, Janetski. Ja itse perään aika helpon näköisesti ja ohittaa Varlutskin siinä. Ja pitää kiekon Jokereilla ja siitä lähtee mylläkkä käyntiin. Lind ei tahdo saada mailaansa sieltä esiin. Vähän vaikeuksiin joutuu Janetski laidassa, kun hän pelaa Varikselle kiekon. Tämä pelaa Valtteri Immoselle, tämä takaisin Varikselle. Lind on maalin edessä. Hyvin tulee Immonen takaa, mutta Varis ei pääse syöttämään. Hakee itse vetopaikkaa ja laukaus, mutta Marin torjuu. Hyvin Petri Varis, eli numero 23, haki siinä laukaisupaikan itselleen. Tällä kaudella komeasti 14 maalia jo SM-liigassa. Eli on Jokereiden paras maalintekijä.